Oikein hyvää iltaa, hyvät ihmiset, ja tervetuloa Aurinkolahteen viettämään Helsingin venetsialaisia. Illan teemana on tuli, vesi ja valo, ja täällä tänään vietämme yhdessä elokuun viimeistä iltaa auringon paisteessa, auringon laskiessa ja pikkuhiljaa tulien syttyessä hämärtyvään iltaan. Illan valmistelijoina ja järjestäjinä toimii yhteistyössä Securitas, NCC, Pyrostar, Kahvila Kampela ja Helsingin kokoomus. Toivotan teidät kaikki lämpimästi tervetulleeksi viettämään yhteistä iltaa. Ensin muutama sana käynnissä olevasta koripalloottelusta. Ole hyvä, Ossi. No niin, hyvä päivä, Aurinkolahti. Mun nimeni on Ossi Mäntylahti ja mä olen paikallisen kokoomusyhdistyksen puheenjohtaja. Lisäksi mä oon taas sen rasisminvastaisen yhdistyksen kuin Rasmus ry:n hallituksessa. Ja meillä on Rasmuksen puolesta ilo toivottaa teidät tervetulleeksi tänne tilaisuuteen. Meillä pyörii täällä niin tällainen koripalloturnaus, missä on nuoret koripalloilijat tempaisevat niin rasismia vastaan ja hyvän yhteishengen puolesta. Meillä on palkintojen jako siitä 20-40, että tervetuloa kaikki katsomaan sinne ja käykää ihmeessä illan aikana katsomassa, miten nuoret pelaa. Tervetuloa! Tämä on oleellista, ettei ole mahdollista jotain konkreettista. Yhdessä on mitään perisääntöä, kaikenlaista
Me kahdestaan vai keskellä tilanteessa, missä kumpikaan nää estettä. Puhuttiin takahuoneessa haaveista, menneistä ensi vuoden maaleista. Toisissamme jotain vasta kohtaan, jota vastaanottaa. Kun siinä kylmässä kumpikin tahtoi lämpö, jota yksi tuntikin antoi. Ja vasta nyt oon siihen siellä, kun on saanut. Siihen oli luvattoman helppo haatu. Sulla sun ura, sun menot ja sun maailma. Mulla sulla toottori tie Suomen kunnailla. Ei meistä kahdesta olisi pariksi, ei vaikka haaveita matkasta Pariisiin. Kun ne jyhdet jätetty viikkoon ja kaima oli mies, joka ei kysely liikoin. Sulle seikkailu, mulle satumaan siinä hetkessä, ei pysty katsomaan. Ulos vaan, tän illan sun olla saan, niin se mentyä parempi on vaan unohtaa. Ei koskaan, tää ilta mitä kanssasi on. Paloissa miettua transsii, päihteiden kanssa viettota tanssii. Loppuyö täyden yödössä varas, aamuks kotia. Ja illaks takas. Joskus kelani päiviin vielä, tapahtumia te ääni tiedä. Sitä ei pysty sanalla selittää, mitä tuntuu vapaana hengittää. Osaare! Jos muistaa sen saman tunteen, sen saman tunteen, kun ei oo millään merkitystä. Jos muistaa sen saman tunteen, joka sai sun piirrettävän hengitystä. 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 Kerro mulle, miltä tuntuu olla vapaa. Miltä tuntuu olla vapaa? Jos muistaa sen saman tunteen, kerro mulle, miltä tuntuu olla vapaa? Sen saman tunteen. Jes, mikä täällä on meininki? Kohta päästään katselemaan ilotulituksiakin. Me ollaan tosiaan winning team. Hän on veli Hiidenmaa. Me pidetään vähän meininkin tässä vielä yllä. Haluatteko te kuulla vielä veli Hiidenmaalta vähän? Tässä on musa aika kovaa, niin mä en kuule teitä. Haluatteko te kuulla vielä veli Hiidenmaalta? No kyllä! Sittenhän meidän pitää vielä soittaa pikkasen. Oletteko te valmiina kutsua veli Hiidenmaalta takas? Mä haluan varmistaa te vielä. Sanokaa hei! Hei! Mulla on täällä yksi juttu. Joo. Kun tuut sä tiedät.
menetyn ikään. Useenpa saa enää tietyn mikään. Joo, niistä tuntuu et nuoruus on pelkästään hulluille. Ei hauska pito tai upeita naisia. Mieluummin pupis kun klubeilla tanssii. Vaimot hiimas, laskut maksettavana. Se hymyilevä katse takana. Se että jää pois kaikista pailuista. Ei te kenestäkään aikasta aikuista. Vaan elämästä tylsempään. No vietetään tää ilta yhdessä. Ha, mä pyydän heitä elämää rikki ja ryppää. Kun hullu ilman vastuu tuntoo aamusta iltaan 20 viikkoa. Ei mietitä hetkeäkään, ei enää enempää. Nyt tehdään se käänne, stadion statussa ykkösen päälle. Ei mietitä hetkeäkään, ei enää enempää. Se on pelkästä elämää, jengi! Tänään me mennään niin, tänään me mennään niin. Huomiseen, tänään me tehdään niin. Tänään me mennään niin, että ne murheet jää huomiseen. Joo, jopa numeroita mittarissa. Tänään me mennään niin, että ne murheet jää huomiseen. Tänään me mennään niin, tänään me mennään niin, että ne murheet jää huomiseen. Jopa numeroita mittarissa, työtä kärryjä sittarissa. Perjantai, koko perheen palkkapäivä. Jeps, oli hyvä äijä. Nyt me tuo edes tunne, et on vuosin enää ollut se sama jäbä mulle. Ei toukku, kun loukkuun joutuu. Kerran sitoutuu, ei osa rentoutuu. Mitä pappissa lauttari sanoo, jos vanha virne sama. Itse lupan olla sama jätkä kuin eile. Me mennään naimisiin bileissä, baby. Sulla vaimot ja mursun, rajun naapuris, tyttäri kutsun. Miks se pitää mennä siihen, jos kerran menetään, niin elää se siinä. Ei mietitä hetkeäkään. Kädet hyvä, jengi. Ei enää enempää. Sovellaan siellä kaikkia kädet. Status ja ykkösen päälle. Ei mietitä hetkeäkään. No ei enää enempää. Oletteks valmiin? Se on pelkästään elämää, jengi. Tänään me mennään niin. Tänään me mennään niin. Murhet jää huomiseen. Tänään me tehdään niin, no tänään me mennään niin. Ette murheet jää huomiseen. Katolla on, ja sehän on semmonen kun sattumalta olin tuossa Vuosit kuvauksissa ja se tuli tuosta vuodenvaihteen jälkeen diili, tämmöinen julkisdiili. Ja Stefan Lindforsin kanssa sitten piti äkkiä saada muutamassa tunnissa rahaa ja oli pakko sitten soittaa Kampala Mimmeelle, että nyt pitäisi saada fyrkkaa käteisenä ja äkkiä hyvän tekeväisyyttä varten. Se oli nimenomaan Itämeren suojelua varten se kampanja. Ja Stefan Lindfors teki sitten Kampela taideteoksen, jonka lopullinen sijoituspaikka nyt ilmeisesti on vielä hieman hakusessa. Jossain vaiheessa puhuttiin, että se olisi Tuuliviirinä ja en nyt tiedä, mihin se sitten loppupeleissä tulee, mutta tämä on nyt sitten maailman ensi ilta, että tässä on Stefan Lindforsin suunnittelema ja valmistama tuolla taidepajalla tekemä Kampela. Ja samaan aikaan me odotellaan tänne kiihkeästi näitä Rasmuksen kundeja ja palkittavia. Sieltä se paljastuu. Totta te nyt saatte sitten katsella ja tuleekohan siitä yleisöäänestystä, en tiedä, mutta siinä on nyt Stefan Lindforsin Kampela, joka on hyväntekeväisyysdiilissä Itämeren suojelun vuoksi tänne tehty. Stefanhan ei itse päässyt paikalle, mutta mutta sitten meille pääsi paikalle tänne, anteeksi nyt kun Ossi Mäntylahti, puolisokea juontaja tässä. Ja Rasmus on ryhmä, joka on. Kerrohan vähän, mistä on kysymys. No niin, terve, terve, soundcheck. Ääni vissiin kuuluu kaikille. Nostakaa kaikki käsi, jotka ei kuule ääntä. Ääni selkeästi kuuluu. Joo, eli täällä Rasmuksen kundeja odotellaan, hiljalleen tänne ovatkin valumassa. Ja Rasmus ry on tällainen rasismin ja muukalaispelon vastainen yhdistys, joka toimii ennen kaikkea niin kuin sellaisella ajatuksella, että liikunnan keinojen avulla niin otetaan uusia suomalaisia mukaan niin kuin yhteiskuntaan. Ja tässä niin kuin tämän perusteella niin lähdettiin mukaan tähän yhteiseen niin kuin Helsingin venetsialaisiin,
Ja täällä on pelattu nyt sitten niin kuin ensimmäinen venetsialaisten koristurnaus. Ja sitten me tänään luovutetaan palkintoja. Kyllä, pitää paikkansa. Ja kenelle? Meillä on itse asiassa tässä on monenkos hengen joukkueet. Meillä on, näyttäkääs pojat sormella, että montako sormella, niin kahden hengen joukkueet. Täällä on niin 2-2. Ja sit on tommonen epämääräinen, että onks toi niinku 3,5 vai 4,5 käsi? Noniin. Eli toisin sanoen me palkitaan tässä niinku turnauksen 4 parasta pelaajaa. Ja tässä on kunnit niinku iältäisestä, näitä on vain 16-vuotiaita, niin meillä on leffaliput jokaiselle. Okei, mutta kerro vielä tästä Rasmuksesta sen verran, että minkä ikäisiä nämä ylipäätänsä on nämä mukana olijat. Rasmus on kaikenikäisiä niin kuin, mukana. Et tällä hetkellä painopiste ennen kaikkea on nuorissa. Et se, että miten, meidän on tosi tärkeää saada nuoret mukaan tähän yhteiskuntaan ja liikunta on siihen ehkä kaikkein paras mahdollinen keino. Selvä. No niin. Hallota kundit lavalle. Tervetuloa. Palkitut kilpailijat. Ja sitten jos mä saisin täällä kirjekuori, jos on palkinnot jossain, missäköhän liekee, että täältä tulee. No niin, nää näitä epämääräisiä kirjekuoria, jotka vaihtaa niin kuin taskusta toiseen. No niin, kundit, hei, se oli mulle tosi hienoa peliä, mitä pelitte. Tulkaa vähän eteenpäin tänne, niin ei olla varjossa. Kertokaa mulle pikkasen tästä pelistä, mikä oli siinä kaikkein vaikeinta? Kaikkein vaikeinta oli peittää meidän vastustajaksi, oli mun paras kaveri tässä näin. Ollaan naapureita. Oli tosi vaikea voittaa, vaikka ollaan tunnettu tosi pitkään toisemme. Se oli vaikeinta. Kuka sun paras koripalloilija? Onko teikä tää idoli? Kobe Bryant. Kobe Bryant. Mä en ole koskaan kuullutkaan sellaista, mutta varmaan joku muukin on. Michael Jordan. No Michael Jordan, joo. Katselin teidän peliä, niin siinä kyllä Michael Jordan varmaan oli kateellinen. Sanokaa vielä teidän nimet niin kuin sieltä alkaen. Joo, mun nimi on Nabil. Abdi. Muba. Munkin nimi on Abdi, mutta kaverit tuntee mut myös Abdi Rahmaniksi. No niin, ja Muba, kuinka pitkä sä oot? 2,11 m. 2,11 m. Mä oon ihan varma, että tästä seuraa hyvä ura koripallossa. Aplodee vaan ihan rohkeasti. Yes. Ja hei, tässä on palkinnot. Olkaa hyvä, jakakaa sinne leffalippu jokaiselle. Ja annetaan vielä iso käsi kaikille. No niin, kiitos Rasmukselle ja kiitos hienosta työstä. Ja haluatko vielä kertoa jotain teidän toiminnasta? Tulkaa kaikki mukaan www.rasmus.fi. Se on täysin puoluepoliittisen sitoutumaton järjestö. Oikeastaan ainoa järjestö, joka keskittyy pelkästään rasismiin ja mukalaispelon vastaiseen toimintaan. Tervetuloa! Kiitos ja ohjelma jatkuu!